Eli mulla on tässä Classic Bodybuildingin pitkän sarjan voittaja Jani Pernell vieressäni. Jani, sä oot varmaan ihan tyytyväinen tähän, miten kisa meni. No eihän se nyt niinku, ei se voi paremmin mennä. Mä oon ihan älyttömän tyytyväinen. Ja mitäs tää sun dietti on sitten mennyt? Koska sä aloitit ja millaisia muutoksia sä oot tehnyt esimerkiksi ruokavalioon? No mä aloitin dietin tuossa syyskuussa. Mä vedin semmosen parin kuukauden välidietin ja sit mä olin 6 viikkoa plussalla ja sit mä jatkoin tähän kevääseen asti. En ole laskenut, kuinka paljon viikkoa tuli, mutta ihan riittävästi kyllä. Se oli kova dietti. Ja ruokavalio oli ihan... Se oli semmoinen vähän hiilarinen perusdietti. Se toimii mulla parhaiten. Joo. Entäs miten treenit? Teikö se jotain muutoksia nytten? Tämä ei muuten ollut sun ensimmäinen kisakerta. Että oliko tämä erilainen kisaprojekti kuin viimeksi? Tämä oli siltä vaan erilainen. Nyt mä etin myös niinku intervallit ja kaikki muut pois. Et mä vedin niinku sit, mä jaoin punttitreenit ihan niinku osin. Et mä vedin periaatteessa niinku ihan punttitreenillä. Joo. Ei mitään aerobisia. Ei mitään aerobisia? No, mitä nyt tulee tytön kanssa, kun lasta valmiin työnnetään, mutta ei mitään erikseen. Joo. Oliko tämä helpompaa tällä kerralla dietata kuin mitä viimeksi sitten? Ei, kun meillä on tämmönen pikkunen, niin se vaatii niin paljon huomioon. Se on tullut tässä välissä. Joo. Hän on tullut tähän mukaan. Oliko sä äiti sinne? Joo, kyllä se on ollut paljon kovempi nyt, kun on pieni tyttö. Mut kyllä lopputulos oli niin hyvä kuin vaan voi olla. Mä oon tosi tyytyväinen. Mitäs sitten tää kisaviikko? Onko sä tehnyt jotain erikoisia viimeistelyjä tai kuinka sä oot valmistautunut tällä viikolla? En oikeastaan. Mä tein aika sellaisen miedon tankkauksen ja en kauheasti ole pantanut vettä. Ja mä pelasin aika varman päälle ja onnistui ihan hyvin. Joo. Mitäs sitten tästä eteenpäin? Onko nyt suunnitelmia jo seuraavaan kisaan vai annatteko tytön kasvaa vielä? No kyllä tytön pitää vähän kasvaa, mutta sanotaan, että tänä vuonna en kisaa. Ensi vuonna ehkä. Ensi vuonna? Joo. Vähän lisää etureisiä ja olkapäin, niin kyllä mä aloin taas mukaan. Mitäs sitten? Oliko tuolla lavalla nyt helpompaa kuin viimeksi? Sä tunnuit viihtyvän siellä ihan hyvin nyt. Mä viihdyn siellä aina, mutta en mä tiedä, kyllä se on vaan niin kiva homma. Tykkäät esiintyä? Kyllä mä tykkään esiintyä, joo. Hyvä homma, toivotaan, että sä esiinnyt meillä uudestaan pian. No. Kiitos oikein paljon ja onneksi olkaa vielä. Kiitos.